11番キーラ・コルピさん、フィンランド。Currently in 17th place. Taitoluistelun maailmanmestaruuskilpailuissa naisten vapaa-ohjelma on suomalaisittain hyvin jännittävässä vaiheessa. Kahdesta luistelijastamme ensimmäinen, Kiira Korpi, on tulossa vuoroon. Kanadan Joanne Rochette johtaa pisteet 158,9, Italian Valentina Marchei kakkosena ja Yhdysvaltain Alissa Gisni kolmantena. Tässä mennään toista luistelijaryhmää. Kiira 17 lyhytohjelman jälkeen. Sijoitus ja myös suoritus olivat pettymyksiä, mutta nyt on mahdollisuus kohentaa. Kiira on siis tämän vuoden Euroopan mestaruuskisojen pronssinainen, ja jos tuolle tasolle hän tänään yltää, niin sijoitus tulee nousemaan roimasti. Kiira aloittaa kolmoisritti yhdistelmällä. Tällä kertaa soolona kolmoisritti, tuo yhdistelmä jää pois. Sen näemme toivottavasti myöhemmin. Ja sitten Lutz. Ja tulppiin ja rittiin yhdistettynä, aivan kuten EM-kisoissa, tyylikäs alku. Flipissä eilen lyhytohjelmassa pieniä vaikeuksia, tänään jo paremmin. Ja vauhti on hyvä. Liukusarjaan. Ei vaikeuksia Kiiralla tänään. Hyvä. Aivan loistava tunnelma tässä ohjelmassa. Jos olisi tämä Alissa Gisnillä, niin kyllä sielu luistelee myös Kiiralla tänään. Kolmoissalkko. Senkin hän yhdistää tulppiin ja välttää tuon pienen tasapainon horjahduksen. Ja sitten se Axel, se on siinä. Eilen se tuotti tuskaa ja pudotti osaltaan pisteitä. Nyt Kiira luistelee huomattavasti paremmin ja muihin tämän ryhmän luistelijoihin nyt vielä voisi eroa tehdä sillä, että jaksaa puristaa loppuun asti puhtaasti. Hyvä tasoinen hyppy istumapiruettiin, jossa on vaikeat asentomuunnelmat. Kolmoissalkko, joka ei mene toivotulla tavalla, mutta hän välttää kaatumisvähennyksen kyllä. Sehän vaatisi sen, tai tarkoittaa sitä, että molemmat luistimen terät ovat jäästä irti tuossa kaatumistilanteessa, ja näin ei käynyt. Se piste saattaa olla ihan arvokas, kun se säilyi. Toivottavasti.
Pari pientä virhettä, mutta huomattavasti parempaa luistelua tänään kuin eilen. Ja vaikka nuo hartian kohautukset tuonne tulevatkin, niin voisin kuvitella, että Kiira Korpi on ihan tyytyväinen tähän. Viime vuoden MM-kisojen 10 nyt toista kertaa tällä tasolla ja hän on japanilaisyleisön yksi lemmikki. Tarvitsee nyt ennätyspisteensä noustakseen tässä vaiheessa kilpailun kärkeen. Jännäksi menee. Hän on kyllä huippu-urheilija. Tuo asenne tuon epäonnistuneen lyhytohjelman jälkeen on ollut aivan loistava. Hän ei jää itkemään näitä epäonnistumisia, vaan hän on urheilija, joka suhtautuu niihin realismilla, tietää, että kykenee parantamaan. Tuli tänään tähän vapaa-ohjelmaan päättäväisesti, pystyi tuohon tasonsa, jonka osaa. Ja 3 hypyn yhdistelmä tuon vaikean lutsin perään sujui aivan upeasti lennokkaasti. Muutamia pieniä virheitä tuli, mutta toivotaan, että ne eivät paina tänään liikaa vaassa, kun esittämisen osa-alueissa taas tänään Kiira loisti. Tuo vapautunut onnellinen ilme kasvoillaan aito ja hän pystyy sen luomaan joka kerran kuin uudestaan. Alastulokaaret jäävät hieman keskiterälle ja liuku estyy siitä syystä. Hän ei pääse piikin kautta rullaamaan tuota alastulokaarta joidenkin hyppyjen osalta. Askelsarjoissa on tapahtunut valtavaa edistystä ja tiedän Kiiran panostaneen harjoittelun kyllä niin tosi mielellä, että sieltä ei ainakaan voi löytää mitään syytä muutamiin epäonnistumisiin. Aivan upea urheilija, josta voimme olla todella ylpeitä. Terkkuja kaikille kotiin Suomeen. Ne terveiset varmasti menivät perille tai tulivat perille. Valmentaja Maaret Siromaa oikealla siinä hänen vierellään. Toinen valmentaja Susanna Haarala taitaa seurata kotikatsomossa tätä ja Tarja Ristanen Suomen joukkueen johtaja on tässä vasemmalla. Ja nyt sitten jännätään. Johtopisteet ovat tässä vaiheessa Rochettin 158,9. 109 pinnaa pitäisi Kiiran saada mennäkseen kisan kärkeen. Tekee hyvin lähelle ennätystä, mutta ei mene kisan kärkeen tässä vaiheessa. 6 tasoa kuitenkin. 149,47 ja kolmanneksi. which brings her currently in 3rd place.